Meillä on ollut haaveissa oma mökki, joku sellainen toinen paikka kodin lisäksi, missä viettää aikaa yhdessä perheenä ja kerätä kokemuksia. Mutta sitten kuitenkaan sellainen fyysinen mökki jossain tietyssä paikkaa niin ei tunnu omalta. Me ollaan enemmän sellaisia seikkailuhenkisiä, etsitään uusia paikkoja, tykätään tutkia. Niin siitä se sitten muodostuu aika pitkälti tuohon asuntoautoon, joka on meidän se mökki, mikä vaihtaa paikkaa, vaihtaa pihamaata ja maisemaa ja saadaan niitä uusia kokemuksia sitä kautta. Meillä on viimeisinä vuosina ollut aika hektistä arki, varsinkin toisen töiden puolesta. On ollut vaikea suunnitella lomia tai reissuja pidemmälle, että on saattanut tulla hyvinkin lyhyellä varoitusajalla. Päivää ennen on saattanut peruntua vuoroa tai muuta, niin sitten se ajatus sille, että pystyisi lähtemään extempore äkkiä jonnekin, niin on nostattanut päätään. Ja mä oon varhaisaikuisuudessa päässyt yhden kerran ajamaan asuntoautoa ja siitä on noussut sellainen kipinä itselle taas sitten ja palo ehkä sitä harrastusta kohtaan. Ja sitten siitä ollaan tultu tähän pisteeseen. Me ollaan tästä niin kuin ihan superinnoissaan, mutta onhan tämä samalla tosi jännittävää. Me ollaan ihan täysin untuvikkoja tässä asiassa, täysin noviseja. Mä oon ajanut sen yhden kerran asuntoautoa, Tuomas nyt tuota kyseistä 3 kertaa. Eihän me tiedetä ollenkaan, mitä tästä tulee. Tykätäänkö me siitä, tykkääkö lapset siitä, onko se oikeasti meidän perheen juttu. Mutta ainakin me mennään meidän unelmia kohti ja kokeillaan ja eletään niitä. Mikä tästä tekee vielä jännittävää, niin on tosiaan se, että se autohan on vanha. Mikä tietysti tarkoittaa, että siellä on paljon enempi mahdollisuuksia kaikille yllätyksille, mutta vanhaa me etsittiin. Me haluttiin, että siinä on tietynlainen tunnelma. Se on niin sympaattisen näköinen jo ulkoakin, että sitä ei niin vaan voitu ohittaa. Kriteerit oli vaikeampi täyttää, että sä löydät kaikille meille turvavyöt ja ne tietyt jutut, mitä siitä kaivattiin. Mutta tää on meidän auto.